Tänne Otakaari yhden kandidaattikeskuksen uusi IPn keskittyy kauppakorkeakoulun kandiopetus. Vihdoin tämä Aalto-yliopiston perustamiseen liittynyt ydinajatus toteutuu, kun kaikki eri alojen opetus ja oppilaat on täällä samassa rakennuksessa. Eli syntyy niitä luonnollisia kohtaamisia ja hyvää pöhinää. Maisteriopintoja tekevät opiskelijat käyvät opintonsa Töölössä, mutta sivuaineopinnot tuovat myös heidät Otaniemeen. Otaniemi on kauppislaisille täyden palvelun kandikeskus, vaikka opettajien toimistot ovatkin Töölössä. 3 kandivuoden aikana kaikki opintoihin liittyvät asiat hoituvat Otaniemessä. Uusiivessa on paljon uudenlaisia ryhmätyötiloja, hiljaisia tiloja sekä opiskelijoiden ja opettajien kohtaamispaikkoja. Ykköskerroksen keskiössä on Cafe Elissa. Täältä saa palvelua IT-palvelupisteessä. KY:llä on oma KY-korneri myös täällä ensimmäisessä kerroksessa, johon on pääsy 247. Toisessa kerroksessa sijaitsee henkilökunnan Biz Lounge. Tilassa voi työskennellä sekä tavata opiskelijoita. Kakkoskerroksesta löytyy myös kielikeskus, oppimispalveluiden palvelupiste, IT-luokkia, oleskelutiloja sekä luentosaleja. 3. kerroksessa on iso opiskelijoiden työskentelytila, pienempiä ryhmätyö- ja opiskelutiloja sekä IT-luokkia. 4. kerroksessa on lisää työskentelytilaa. Top Loungesta sekä monista muista 5. kerroksen tiloista pääsee tänne kaikille avoimeen kattoterassille, josta avautuu koko Otaniemi.